Moikka! Minä olen pelaaja, joka ei ole yhtään feikki pelaaja. Mä oon maailman rehellisin pelaaja ja silleen. Eli me voidaan aloittaa tämä kiva pikku video, you know. Elikkä mä oon tosi pro pelaaja ja mä ajattelin tehdä yhden tosi siistin klutsin. Mä näytän. Eka mä siis menen tänne ylös. Ja mun pitää tehdä 3 kertaa triple neo, kuten tosta näette. Joka on aika vaikea tehdä triple neo, mutta se on multa helppoa. Toi vähän huono. Mut se ei oo mikään ihme. Kato, mä tein triple neo, mä oon pro. Noin, toinenkin ja sitten vielä kolmas. Jes, oh my god, mä tein 3 triple neo, toi ei ollut feikki sitten. Ja sitten mä teen tämmösen legendaarisen Dreamin Bolt Klutsin, eli mä teen silleen, että mä hyppään, kräftään veneen ja ländään sillä veneellä. Eli aloitetaan NYT, nyt hyppy. Oh my god, tehdään venet. Oh my god, mä tein te klutsin, oh my god, mä oon Suomen paras pelaaja, oh my god. Mä tein ton klutsin oikeesti yhdellä yrityksellä. Ja mä haluaisin myös näyttää semmoitteenkin jutun, että tässä on mun kokoelma pinkkejä lampaita, mitkä mä löysin ihan super 100% naturaalisesti. Mä en oo värjännyt noita missään nimessä. Sitten tänne spawnus naturaalisesti noin monta ruskeata sienilehmää, noita YKKNE, koska mä oon niin onnekas ja pro. Niin mä oon löytänyt noin paljon noita sienilehmiä. Mä oon tosi pro. Niin se johtuu siitä, eikä tää on feikki. Sitten mä voisin aloittaa speedrunnaamaan Minecraftia, koska mä haluan tehdä maailmanennätyksen. Elikkä mä haluan tehdä maailmanennätyksen. Eli mennään tämmöiseen maailmaan. Tätä mä en oo pelannut ihan oikeesti mistään, jos ihmettelette. Mä en oo pelannut tätä kirjaimellisesti yhtään. No tässä vähän kestää, että mun kone on huono tällä ottaa. No ei mun kone sentään ihan näin huono sentään nyt ole. Come on, lataa. Sä jaksa, lataisit joo. Okei, mun kone on oikeesti aika huono. Otetaan tätä tyhmää maastoa. Miksi täällä on yö? No mä varmaan voin laittaa ehkä tän Timeset Day, koska se on varmaan joku bugi, niin ehkä sitä ei lasketa huijaamiseksi. No niin, eli voidaan aloittaa speedrunnaaminen. NYT, nyt mitä täältä löytyy? Täältä löytyy Blacksmith. Katsotaan mitä täällä arkussa on. Katsotaan. Oh my god, mitä toi kamat on? Mitä? Netherite-kamaa, lumatojuomenoita ja kaikki mahdolliset. Mä pääsen ihan sikanopeasti endiin. Otetaan täältä kaikki chillisti. Ja mä tarvitsen noita enderdragonikeja ja kaikkea tätä netherite-blokkeja. Tais kyllä hyvä seedi survival maailmalle kyllä. Mä en halua paljastaa seediä, koska se on ammattisalaisuus XD. Mutta okei, laitetaan nää itemit tälleen järkevästi mun inventoriin. Täällä oli endportaalejakin. Hetkinen, mä pääsen jo nyt, mä pääsin ihan just Minecraftin läpi. Niin laitetaan vaan näitä tälleen chillisti. Eikä saa laittaa väärin. Sitten nää. No niin, mä pääsin endiin. Yes. Okei, mä oon jossain vuodessa. Okei, missä mä oon? Okei, mä pääsin endiin jo. Tää on elytrat ja selkäilytrat. Miksi täällä ei ole enderdragonia ja endermaneja yhtään missään? Mitä? Tää on varmaan joku bugi juttu. Tapoin kaikki endermanit ja tapoin dragonin, koska oot kiva. Teen Notsi. Kiitos tosi paljon sulle, Notsi. Sä oot tosi kiva, Notsi. Mä rakastan sua, Notsi. Sä oot niin kiva. Sun ansiosta mä pääsin tän ei yhtään feikki speedrunin läpi. Tää ei ollut oikeesti feikki. Tää on ihan oikeesti todellinen seedi. Jees, mulla on vielä helposti aikaa. Mä voin vaikka chillaa tässä, koska
Tää on paljon enemmän kuin maailmanennätys tää aika. No okei, mä haluan silti jo päästä tänne. No ihan sama. GG, mä pääsin Minecraftin läpi. Jes, miksei tosta tullut lopputekstejä? Sekin oli varmaan bugi. No, ihan sama. Mä tein jo maailmanennätyksiä ja superklutsia. Mitä muuta voisi tehdä? No mä pelaan mun survival-maailmaa. Mä pelaan myös vähän tätä survival-maailmaa. Okei. Eli pelataan hiukan tätä survival-maailmaa. Come on. Lataa. Yes. No niin, eli tässä on mun 100 vuoden survival-maailma. Mulla on aika hyvät kamat ja silleen. Ja mä menen chillailen tässä. Kunnes mä putoon laavapuuliin. Sitten mä misklikkasin mun toteemin ja vahingossa droppasin. Eikä mulla ollut mitään muuta toteemeja mitä saada. Ja mä en pääse täältä mitenkään pois. Mulla ei ole itemetä millä päästä pois. Enkä mitenkään olisi voinut liikkua pois. Ja sitten mä jäin tänne jumiin. Mä yritin päästä täältä pois. Mä yritin kaivaa täältä reittiä itselleni. Sitten mä kuolin mun 100 vuoden hardcoressa. Mä pääsin pois, mutta sitten mä taas misklikkasin ja hyppäsin tähän. Ja nyt mä kuolin ja menetin mun kamat. Tää oli mun 100 000 vuoden hardcoren maailma. Ja nyt mä menetin sen. Se on aika surullista, mutta ei se haittaa. Mulla on toinenkin hardcoren maailma. Se toinen Minecraft oli vaan varahardcoren maailma. Mulla on toinen maailma, mikä on vähän parempi. Lataa. Lataa. En mä jaksa odottaa. Come on, lataa jo. Nyt tapahtuu. Nyt hyvä. Eli tässä on mun kiva maailma. Mulla on tässä sellaisia asioita, mitä mä saan helposti survival modella. Ja mulla on tämmöset pari kivaa efektiä. Mulla on jump boostia ja strenaa ja resistansea. Ja mulla on debug stick ja command blokkeja ja kaikkea kivaa. Ja sitten täällä on tämmönen kiva pikku timanttiblokki homma. Mä rakensin tän ihan itse ilman huijauksia, ihan survival modella 100%. Ja mä menen tonne mun baseen, tässä on mun base niinku. Tässä on siis tää mun typerä pieni base. Sori, tää base on aika pieni. Ja tässä on mulla vähän mun rupukamoja. Tässä on pari timanttia. Mä kyllä tiedän, että tässä on aika vähän, mutta en mä jaksanut hankkia paljon. No, tässä on muutama. Ja mun mielestä on loppujen lopuksi ihan hyvä maailma, tää mun toinen hardcore-maailma. Ja mä oon niin pro tässä, että mä oon pelannut tätä 5000 vuotta tätä hardcorea. Oho. No, tässä on tämmönen toinen cool hardcore maailma, mikä on vielä vähemmän feikki kuin tuo äskeinen maailma. Mutta tässä oli taas minä näyttämässä asioita, mitkä ei ole mulle yhtään feikkejä, ja se olisi sitten tähän mennessä aika semmonen moro.